Olet ehkä kyllästynyt PowerPointiin, mutta nyt Office 365 on vaihtoehto nimeltään Sway. Voit toki tuoda Wordia, PowerPointia ja PDFiä, mutta ne näyttävät periaatteessa samanlaiselta, joten Sway ei anna siinä suurtakaan apua. Joten aloitamme luomalla uusi Sway. Swayssa on 4 valikkoa. Ensimmäisessä lisää. Ja tässä on eri lähteitä, mitä voimme käyttää. Kuvalähteenä voimme käyttää Flickria tai Bingia, videona YouTubea. Voimme lisätä omiakin lähteitä ja ladata omia kuvia. Asettelut valikosta voimme poimia näitä kortteja tänne esitykseen. Kortti muistuttaa ehkä eniten PowerPointin sivuja. Nimeämme ensin tämän Sway-esityksen. Taustaksi voimme laittaa kuvan. Haen meriaiheisen kuvan. Ja nämä ovat Creative Commons-lisenssin alaisia, joten näitä saa käyttää. Napsautan, valitsen lisää ja taustakuva on nyt valittu. Voimme esikatsella täältä. Menemme rakenteeseen ja täällä voimme valita teeman. Neljäs valikko on siirtyminen ja täällä voimme valita, millä tavalla uusi kortti tuodaan näytölle. Seuraavaksi lisään tekstin. Ja tässä voimme käyttää näitä tavanomaisia tehostekeinoja. Jatkamme kuvalla ja taas samalla tavalla lisää kuva. Ja lisäämme videon. Ja huomaa, että koska tämä ensimmäinen kortti oli valittuna, tämä lisätty kortti tuli heti tämän perään. Järjestystä muutamme raahaamalla näitä kortteja tällä kahvalla. Eli nämä kaksi pientä viivaa on tämän kortin kahva. Videot lisäämme samalla tavalla, mutta valitsemme YouTuben tässä lähteeksi. Voimme lisätä twiittejä, voimme liittää slideshareja tai issue tai oikeastaan mitä vaan, jossa on embed-koodi. Valimpana on ryhmä. Ja se tarkoittaa sitä, että samalle kortille saadaan useampi kuva. Eli valitsen nyt useamman merihenkisen kortin ja lisään. Ja kaikki nämä laitettiin tähän pinoon. Ja voimme nyt esikatsella. Ja tämä pino näyttää tältä. Jos haluamme toisenlaisen navigointitavan, se tehdään näin. Ja palaamme taas muokkausruutuun.
jaa-valikon alla voimme hakea upottamiskoodin tai suoran linkin. Ja voimme valita, saako tätä sveitä katsoa ainoastaan ne, jotka ovat kirjautuneet edu.vaasa.fi sähköpostilla tai jokainen, jolla on tämä linkki. Viimeisessä valikossa voidaan luoda uusi, monistaa tämän tai muokata omaa profiilia. Tulostusmahdollisuuksia tässä ei ole, joten jos olet kovin sitoutunut PowerPointin handoutseihin, niin kannattaa pysyä vielä vähän aikaa siinä.